Tervetuloa Salibandyliigan ottelun LASP KV ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen ja pyydetään tänne ensiksi viereeni KV:n Aleks Sillanpää. Tervetuloa Aleks. Taululla 8-2 LASPin kotivoittonumerot. Mieli on apea, mutta varmasti pelissä KV:n kannalta myös oli jotain hyvääkin. No joo, no kieltämättä kyllä me pystyttiin niin 5-5 pelissä parantamaan niin loppuun kohti, että alkuhan oli ihan katastrofi ja sen jälkeen niin pystyttiin kuitenkin parantamaan, että ei se nyt kuitenkaan niin kuin, no huono peli, että ei se niin kuin se enempää. Kaksi ensimmäistä erää jäitte varmastikin ehkä omissakin silmissä hieman jalkoihin, kolmanteen erään tulitte tehokkaasti heti siihen kavennusmaalia, siinä oli se teidän etsikkoaikanne noin 7-8 minuuttia, eli kolmanteen erään saitte hyvän muodonmuutoksen. No joo, siinä lähdettiin sitä vähän enemmän prässäämään kavereja, että pyrittiin niin kuin saamaan pallo meille ja parantaa omaa peliä ja päästä kuitenkin vielä voittotaisteluun mukaan, mutta niin parannettiin kuitenkin, että se oli hyvä jengiltä. Että. Miten noin omaa peliä analysoisit tämän päivän osalta? Joo, no se oli, sellaista vähän vaikeita välillä päästä niin omille paikoille, olisi pitänyt tehdä omat maalipaikat, mitä tuli, olisi pitänyt tehdä maali, mutta ei tehty. Että, sanotaan, että sellainen vähän hajuto ja mauto jäi tuosta pelistä niin omalta osalta oma peli, että välillä tuli ja välillä meni. En nyt oikein tiedä. Sitähän tämä on salibändi on maalinteko peli. Toivotaan sinulle, kuten joukkueellekin, lykkyä pyttyyn seuraavaan otteluun, joka teillä siis tiistaina velhoja vastaan. Kiitos. Kiitos. Ja mies, joka oli ohitettavissa tänään kaksi kertaa KV:hen pystyi, pyydetään tänne LASPin veräjänvartija Kaapo Kettunen. Sitten Kaapo, joka esiintyi tänään kauniin vihreässä peliliivissä. No Kaapo, mikä fiilis ottelusta? Hyvähän se on voiton jälkeen, että ei voi väittää vastaan. Että hyvältä tuntuu. Aivan kamalasti ei töitä ollut, mutta sitten kun ne oli, niin ne oli kyllä aina sähäkkiä ja tiukkoja paikkoja. Minkälainen pelin maalivahdin silmi? No ainakin eka erä oli aika hiljainen, että siinähän ei tullut paljon tilanteita, pari maalipaikkaa, mutta ei kummempia. Mutta tokas erä taisi olla vähän enemmän, sitä maali edusti hässäkköjä justiinsa. Että vika erä taisi olla kans aika hiljainen, mutta ihan hyvin se meni. Jos nyt omaa peliäsi lähtisi analysoimaan, niin miten Kaapo Kettunen on kehittynyt tässä muutamien liigavuosien aikana? Joo, no kai sitä on vähän viety ammattimaisemman suuntaan, että kun tätä maalivahti valmennustakin nyt saatu, että Kärppä on hyviä pointteja löytänyt omasta pelistä. Että kyllä sen liikkumiseen ainakin jotain löydetty vähän se ja pientä semmoista pelivalmiutta jossain tilanteessa, että siinä on vähän valmiimpi tilanteessa sitten ollut. Ja se laspilaistain vitsihän kulkee, että koska Kaapo heittää, että niitä heittojakin ruvennut, että alkaa kohta keihäskin lentämään. Joo, kyllä mä vaan säästelen sitä pitkää tulosta sitten, että sitten se lentää. Näin on. Hei, tästä huomiseen Seinäjoki-peliin käytsään katteet, eli tämä peli taakse. Minkälaista peliä odotat? Paha sanoa. Mä en ole nähnyt SPV:n pelejä tällä kaudella yhtään, mutta ilmeisesti sieltä on tulossa kovaa tuohon päätylautaan karvava joukkue, että varmaan aika lailla erilainen kuin tänään. Että siellä on varmaan sähäkkä ja siellä on kokemusta vastassa, että saa nähdä. Ei muuta lyttyä pyttyy huomiselle ja ei muuta kuin loppuverkalle. Kiitos. Ja tästä jatketaan sitten vastustajan KV:n päävalmentajan Ilja Pantsarin kanssa. Tervetuloa Ilja. Onko miehellä apea fiilis? No joo, kyllä tietysti on totta kai pettynyt, että tuossa oli parin viikon taukosarjassa ja asioita koitettiin harjoitella, mutta tänään semmoinen pelikuri oli heikko peli alkupuolella, että ei tartuttu asioihin, mitä oli sovittu ja mietityttää sitten itse, että mitä se semmoinen siirtovaikutus sieltä harjoituksesta peliin, että pitäisikö siellä harjoitusten tasolla vielä pystyä tekemään jotain toisin, että saatais niitä näkyviin, mutta että kyllä tosi paljon isommin odotuksin tultiin tänne peliin tänään. Joo, kaksi ensimmäistä erää oli vähän niin kuin, että jäi piippuun koko homma. Kolmanteen erään saitte hieman muutosta ja se näkyikin kentällä aika lailla erilaisena KV:na? No joo, siitä oli helppo parantaa. Että se oli, ensimmäinen erä oli itse kaikkein huono, että toinen, vaikka se tuli numerollisesti huonompi, niin siinä jo yksi kenttä jo pystyi ja siellä tuli pikkusen näkymään, mutta että kyllähän sellainen ilme oli tänään. Tänään oli ensimmäisen kerran tällä kaudella sellainen negatiivinen ilme ja semmoista vikinää penkillä ja muuta, mitä ei ole ollut
ollut meillä ja tota, se sovittiin, että se jätetään pois ja se jätettiin pois ja kolmannes erässä pystyttiin pelaamaan jo ihan asiallista peliä. Joku kenttä pelasi jo tosi hyvinkin ja tota, vähän ainakin nyt, tänään nyt ei voittotaisteluun missään nimessä päästy, mutta tota, olisin itse tietysti toivonut pari maalia nyt ainakin enemmän siinä, siinä muutaman hyvän vaihdon päätteeksi. Te olette pelannut tasaisia, ainakin numeerisesti tasaisia vääntöjä. Siellä on jatkoaika voittoja, rankkarivoittoa, mistä ne pisteet on tällä kaudella kertynyt. Ihan ne ei ole sitten loppuun saakka kääntynyt teille. Seuraava taisto on Velhoja vastaan ja se varmasti myös teillä on semmoisia tärkeitä otteluja tässä kokonaissarjassa, kun katsotaan hieman kategorisoidusti joukkueitakin. Keskiviikkona Velhot, miten saadaan kelkka käännetty? No joo, se on hyvä kysymys. Tota, ei, me, meillä on tänä vuonna kyllä, se on totta kai se on erittäin tärkeä peli, mutta se, että me ollaan kyllä tänä vuonna vähän itsekin yllättynyt siinä niin kuin hyvässä ja pahassa, että oikeastaan me ollaan, meillä ei ole vastustajalla ollut kuitenkaan kauheasti väliä. Tepsiltä otettu pisteitä, pelattu happeita, Oilersia vastaan erittäin hyvät pelit, siitäkin tuli joku piste. Ja taas sitten se, että jos on ollut jotain siellä meidän kategoriaa laskettuja, niin, niin se on ollut kyllä niin kuin meistä itsestä paljon kiinni, että olet oikeassa, että on ollut oikeastikin todella tiukkoja pelejä. Tämä peli ja Nokia-peli oli sellaisia, missä ei ole oltu niin kuin lähellä pisteitä. Mutta kelkka täytyy kääntää, nyt ei tässä hirveästi treenejä kunnolla ehdi vetää siihen väliin yhdet hyvät ja tota, kyllä sieltä täytyy kaivaa sitten videoiden ja muun avulla, mutta ennen kaikkea pitää löytää se pelikuri, että jos on sovittu asioita, mitä tehdään, niin niitä myös sitten maltetaan tehdä eikä jäädä itkemään heti, kun ensimmäisen kerran se asia ei eti onnistu. Hän on totesi tuossa ennen lehdistötilaisuuden alkua, että Velhot on teille paha vastustaja, kaksi kertaa kohdattu, kaksi tappiota. Minkälaista ottelua odotat, että sieltä KV:lle pisteet napsahtaa ja niin eteenpäin peli saadaan uomi? No siitähän voi lähteä hyvin alta vastaajana, että veikattu sarjan viimeiseksi meitä ja ei ole koskaan Velhoja voitettu, niin lähdetään haastamaan suurta ennakkosuosikkia. Tällä aatoksilla on tulevaan keskiviikkootteluun, ei muuta kuin lykkyä pyttyyn. Kiitoksia. Kiitos. Ja sitten herätellään sieltä takarivistä LASPin päävalmentaja Teemu Varis tänne näin lauteille. Onnittelut Teemu voitosta tästä kolmesta pisteestä. Kiitos, kiitos. Tärkeät kolme pistettä varmastikin. Oli hyvä ilme, millä joukkue tänään kentälle tuli. Kurinalaisesti mentiin kolmannessa erässä pieni uinahdus, voisi ehkä alkuun sanoa, että jäätiin hieman sinne koppiin, ainakin minun silmissä, en tiedä miten valmentajan silmissä, vai onko kuuluttajan analyysi ihan syvältä? No ei se ihan väärässä ole, mutta ehkä se alku oltiin jo kurinalaisia, mutta vähän puuttui sellainen terävyys siitä tekemisestä, että sitä jäätiin vähän kaipaa ja pyrittiin parantaa sitä sitten toka erää kohti sillä, että vähän aktivoitettiin omaa tekemistä ja ehkä sitä kautta saatiin niin jalkoja liikkeelle ja sitten kolmas erä tietysti erilainen pelin hengeltä, että vastustaja nostaa painetta ylemmäs, niin pitäisi päästä vaan nopeammin eteenpäin helpoilla syötöillä, mutta siinä nyt ei ihan onnistuttu, että parani kuitenkin loppua kohti. Oliko ottelu sellainen, jota ennakkoon odotit? No juu, ehkä odotin, että olisi oltu vähän enemmän itse pallolla ja nöyremmin toimittu sen pallon kanssa, että vähän liian helposti luovuttiin ja sitten kun kaverikin tykkäsi pitää paljon palloa, niin tuli aika pitkiä puolustusjaksoja, mutta tänään puolustettiin tosi hyvin sisältä ja meillä oli oikeastaan tosi tiivistä puolustuspelaamista ja juurikaan keskustaa ei tullut vastustajalle paikkoja, niin oikeastaan sitä kautta sitten etenkin kolmannessa erässä niin otettiin paljon kääntöpaikkoja ja olisi tietysti voitu tehdä muutama lisääkin. Hyvä kokonaisuus ja tästä on nyt kuitenkin katseet käännettävä eteenpäin ja tiedetään, että sieltä tulee huomenna Seinäjoki tänne meille vieraaksi ja tulee esittämään varsinkin tuollaista peliä, jota KV tarjoili kolmannessa erässä, eli tulee kovasti sinne päätylautaan kiinni. Millä tavalla siihen otteluun lähdetään? No joo, se on ihan totta, ihan erilainen haaste, että kyllä siinä huomenna miestä mitataan sitten, että täytyy päästä paineen alta pois, siihen täytyy löytää keinoja. Pyrkii sitten niistä ylivoimatilanteista, niin ole mahdollisimman kliininen ratkaisuvaiheessa, niin eiköhän sillä huomisesta hyvä tule. Onko se niin, että päävalmentaja piirtää pojille tyynyn alle pienet kuviot ja sanoo, että nyt pojat pää tyynyyn ja nuo tuolta sisäistetään ja huomiseen peli? No joo, näinhän se aina menee, että niin valmentajien pelihän tämä nimenomaan on, että niin, no ei vaan.
Kyllä, no ehkä se henkilökohtainen valmius huomenna on se tärkein vaan, että pitää vaan olla valmis koko ajan pelaamaan ja pitää olla nopea ja ei voi niin kuin hetkeäkään niin sitä ajatusta menettää siitä omasta tekemisestä, että pyritään elää huomenna ihan hetkessä vaan ja mennä niin tilanne kerrallaan eteenpäin. Näin edetään ja ei muuta kuin lykkyöpytty huomisen otteluun ja onnittelut vielä kerran tämän päivän voitosta. Hyvä, kiitoksia. Näin päätämme lehdistötilaisuuden täältä Lahdesta ja huomenna tosiaankin jatketaan sitten Seinäjoen peliveljet saapuu Lahteen vieraaksi, jolloin uusi taisto liigapisteistä luvassa. Tervetuloa seuraamaan.